Programmet presenteras av Raseborg Karavan och Raseborgs sommarteater. Slangen var på fel väg. Ser du, morgens, ni är här redan. När man ska på festival och speciellt på Raseborg-festival så är det ju bra att man har ett ställe som man kan sova och vila på nära. Då kan man till exempel använda sig av Raseborg Karavan som man också kan få runt om i Finland. Men idag så är vi här i Karis och vi ska få på Raseborg-festival, Raseborg-festivaali. Tervetuloa mukaan, lähdetään katselemaan, että mitä tuolla sisällä oikein tapahtuu ja kenenköhän kanssa me ehkä saadaan päästä juttelemaan. Följ med! Är du med? Det händer inte så ofta så hemskt mycket i Karis, men nu för en gångs skull så händer det. Och det händer mycket här nere på ängen. Ängen är ju stället där som Karis natten har varit många år. Och såklart Brankis händer det nu, just nu allt möjligt. Men idag händer det, och igår hade det hänt här nere på ängen, Raseborg-festival. Så vi ska få in och kika och se vad som riktigt händer där på riktigt. Karis, Nordens Paris. Nu är det center för Raseborg. Ofta är det ju Eknäs som folk tänker på när man tänker på Raseborg. Men det är ju faktiskt också Karis och Pujo. Och nu har vi under veckoslutet här världsstjärnor som kommer och gästar oss och hämtar med sig massor med nyfikna turister. Det är ju bra för oss allihopa. Och nu händer det nere på ängen där. Vi ska få prata med de olika artisterna möjligen, med arrangörer, med folk och fä som rör sig här på festivalen. Så häng med på en snärtig färd in i musikens värld. Jo, jag är Mattias Roström. Jag är producent, så det där, jag är en av teamet som ligger bakom Raseborg-festivalen och sen 8 andra, eller 7 andra, 8 har vi totalt. Men jag annars, alltså min roll på bolaget Nordic Live Productions är alltså att jag är utvecklingschef. Ja. Och jag har börjat egentligen i januari först. Okej. Ja, så det är rätt så nytt. Den här firman, men att de här grejerna har jag ju gjort långt innan. Ja. Och du har det liksom lite i blodet. Ja. Fajani var här just gick förbi, han sa att jag måste nämna att han var här. Precis. Jag brukar säga det alltid att jag började ju då liksom som 6-7-åring med att, nej ännu mindre, kanske 5, med att springa på de här alla konserterna här i nejden och panta flaskor. Så att det var där jag kom första gången i kontakt med festivalen. Är det många som pantar flaskor här? Man hamnar ju betala pant nu. Ja, man har det ju, men det är ju för att vi vet ju, det ska vara grönt och vi vet ju återvinning och de ska komma till rätt ställen, så att det finns en tanke bakom där. Förut skräpar man ner lite på ett annat sätt, men nu är det viktigt att hålla det där i skick. Vad för andra värderingar finns det i produktionen? Jag har lite hört rykten här och där att ni är starkt värderiktade. Ja, vi försöker nog i alla fall, för att jag menar, det är ju en stor produktion och jag menar nu är det ju viktigt med sortering idag, och vi har framförallt ett 12-personers städteam som jobbar konstant och går och plockar och hela tiden ser till att det ser snyggt ut. Vi har också helt och hållet skippat plastmuggar till exempel. Vi har muggar som vi kan använda flera gånger, lite tjockare material. Vi har en egen diskkärra bakom som vi diskar hela tiden, så försöker satsa på det här med återvinning helt enkelt. Hur har det varit att jobba med Raseborgs stad? Jättebra, det måste jag verkligen, alltså tummen upp. De har varit väldigt ivriga och väldigt liksom tillmötesgående och glada över att vi har kommit hit och gjort det här, och faktiskt jättehjälpsamma. Juuso Toivonen, Exec turvapalvelut ja on toinen turvallisuuspäälliköistä täällä tapahtumassa. Mitä vaatii laittaa tällaisen niin kuin tapahtuman kasaan? Kuinka kauan ennen tapahtumaa rupetta suunnittelemaan? No kyllä tämä alkaa jo edellisenä vuonna, jotta tästä hyvä tulee, mutta sitten tietysti pitkin vuotta kehitetään ja katsotaan, että miten alue muokkautuisi parhaalla mahdollisella tavalla, jotta se on yleisölle mahdollisimman miellyttävä kokemus. Mitkä on suurimmat haasteet tämmöisen tapahtuman järjestämisessä? No kyllä se ehkä on tietysti niin kuin alue asettaa aina omat rajoitukset tai mahdollisuudet, ja sitten luonnollisesti sää on aina Suomessa aika semmoinen, niin kuin näkyy, niin riskipaikka, mutta niin. Kyllä se aika usein myös suosii.
Miten sitten näiden artistien turvallisuus, niin hoidatteko te myös sitä, vai onko niillä sitten omat bodyguardit mukana? Kyllä lähtökohtaisesti hoidetaan itse myös artistiturvallisuus. Et välillä on tiettyjen artistien kanssa, että heillä on mukana myös se oma turvahenkilöstö, mutta yleensä se on meillä. Kenellä tämän vuoden artisteista niin on vaativin? En voi paljastaa, mutta on joitain, kenellä on aika iso henkilöstö mukana. Okei. Missä koko luokassa tämä festari on niistä, mitä te teette tai mitä Suomessa? No, tämä on aika tämmöinen, voisi sanoa, keskisuuri. Ja tämä on ehkä se meille yleisin tapahtuma koko, että on niinku sopiva intiimi, ettei ole liian valtava massatapahtuma, mutta kuitenkin riittävän iso, että mahtuu tuhansia ihmisiä. Mitä olet mieltä Raaseporista alueena? Onhan tämä kiva ja kiva olla mukana niin kuin monipuolistamassa tietysti niin kuin palveluntarjontaa täällä ja tuomassa niin kuin lisää aktiviteettia ihmisille. Myllyniemen Ari, osakas, ja hoidan tuota teknistä tuotantoa ja sitten ohjelmapuolta tiimin kanssa tässä. Näissä kaikissa tapahtumissa. Meillä on 8 kaikkiaan ja tänä kesänä, ja tämä on nyt kesän toinen. Okei. Minkä takia, tässähän tapahtui nyt viime vuoden jälkeen järjestäjä tai tuottajan muutos, miksi näin? No, meillä on ollut halu laajentua ja tämä oli mukava alue tulla, että Hangossa tehtiin aikaisemmin tänä kesänä jo ja se meni kanssa tosi hienosti, ja Pohjanmaalta ollaan firma tai tapahtumat on lähtenyt, niin kiva päästä tänne eteläänkin. Okei, onko eri fiilis niin kuin ihmisissä täällä etelässä kuin pohjoisessa? No, en mä sano, kyllä se yleisfiilis on aika hyvä ollut aina, että tääkin on aika aikuinen tapahtuma, niin tosi mukava tehdä ja helppoja. Kyllä. Kaupunki tarjoaa kyllä hyvät paikat ja fasiliteetit. Niin, millaista on ollut työskennellä Raaseporin kaupungin kanssa? No, mä en ole henkilökohtaisesti ollut yhteydessä kaupungin kanssa, että meillä on siinä tuottaja ja paikallinen promoottori ollut puikoissa, mutta kyllä toivotaan, että meluluvat ja muut pysyy jatkossakin niin sillä, että päästään tekemään. Että mä näin tuolla pyörimässä kyllä eilen myöhään illalla äijä, jolla on desibelimittari päällä, että selkeästi ollaan otettu huomioon ne. Joo, kyllä me joka paikassa kontrolloidaan ja valvotaan ympäristömeluasioita. Että toki isoilla artisteilla on myös vaatimukset siinä, että ei voida tavallaan soittaakaan sitten liian hiljaa. Että kyllä se iso konsertti vaatii aina tietyt puitteet ja luvat myös, että se on mahdollista toteuttaa. No, millaista on, niin kuin säkin olet esiintynyt jonkin aikaa jo, niin mikä on se juttu? No, esiintyminen nimenomaan. Ei siinä oikein mitään muuta ole. Kaikki muu on oheistoimintaa. Kaikki niin kuin biisien julkaiseminen ja levyn tekeminen ja kaikki muut. Ne on ihan kivoja juttuja, mutta ei ne ole tavallaan se, minkä takia tätä tekee. Että kyllä se on enemmän se, että pääsee esiintyä ja pääsee laulaa ja pääsee rundille tyyppien kanssa, hyvien tyyppien kanssa. Että se on niin kuin se juttu, minkä takia sitä jaksaa. Ei sitä muuta jaksaisi tehdä niin kuin sekuntiikaan hommaa. Jos joutuisi yksin rundaan, niin en rundaisi hetkeäkään. Vai mitä jätkät? Onko teillä hyvä meininki? Niin no opetettu. Mä oon kouluttanut ne. No, mikä se juttu on biisien tekemistä tai levyn tekemisissä, niin montako sä oot tähän mennessä? Montako levyä sä oot tehnyt? No, tää on nyt 6, mikä lähtee tulee. Että onko se prosessi aina samanlainen vai miten se vaihtelee? Ei se ole. Kyllä välillä on, saattaa olla biisejä hirveä määrä valmiin jo. Että sit saadaan levyn jonkaan hyvään vaiheeseen ja sitten jotenkin viime metreillä tulee joku biisi sisään tai joku tiputetaan pois tai ei sitä koskaan tiedä. Ne on aina erilaisia ja sit mun levyt on aina sellaisia sillisalaatteja, että niissä ei ole mitään semmoista hienoa tarinaa, että aloitetaan vuodesta siitä ja päädytään tonne ja sitten käydään nämä mestat, mistä on mun lempipaikkoja, vaan ne kertoo tiedätkö, normaaleista asioista ja tilanteista ja vähän semmoisia ollaan pienten puolella ja tiedätkö, tämmöistä suomalaista sielunmaisemaa sekoitettuna vähän tämmöiseen saunamakkaraa ja olueeseen. Mistä ne tarinat tulee? Ne tulee, mistä ne tulee. Ei nyt koskaan tiedä, mistä ne tulee. Ei ne aina tule samasta kynästä, mutta kyllä ne tulee aika monen semmoisen keskustelusession kautta, että hei vitsi, kuulin tällaisen jutun ja sitten sieltä tulee biisi. Täältäkin on lähtöisin jonkin verran artistia, siis itseni lisäksi, niin täällä on tietenkin Petteri Ahomaa on tämmöinen paikallisjulkis ja Marko Röör ja sitten on tanssipuolelle Katja Köngäs ja sitten on vanhempia tanssijoita. Näin hirveästi ei ole artisteja jonkin verran, mutta yksi, joka esiintyi eilen, oli Iida Paul.
niin onko sulla jotain sanottavaa niille, jotka paikallisesti katsoo tätä ja silleen, että hei mäkin haluaisin olla artisti, niin mitä voisi niinku edetä? No kannattaa ensin hommata hyvät tyypit vierelle. Se on aika tärkeää. Tietenkin voit tehdä yksin, jos haluat. Nostan hattua paljon Anssi Kelan tyyppisille artisteille, jotka tekee paljon, niin kuin, no oikeastaan itse kaiken. Mutta siis Iida Paulillakin on Kalle vieressä ja niin kuin löytänyt hyvän kaverin siihen ja kenen kanssa tehdään, niin kannattaa löytää hyvät tyypit vierelle ja rupea tekemään musaa ja katsoa mihin se riittää. Nyt saa laulaa! Nyt saa tanssia, hei! Nyt saa hyppiä, come on! Moikka, mä oon Aini Kangas, mä oon tässä backstage vastaavana Raasepori-festivaleilla. Ja mitä se tarkoittaa, että sä oot backstage-managerina tai vastaavana? Mä huolehdin noista artisteista täällä koko festivaalin ajan ja olen yhteydessä heihin myös aina ennen festivaalia, että käytännössä pidän heistä huolen koko ajan. Millaista palvelua näille on? Mitkä on semmoiset tärkeät asiat, mitä artistilla pitää olla, kun ne tulee backerille? No tietysti vesi on kaikista tärkein. Sitten meillä on tuossa kahvipiste ja ruokapiste aina koko päivän ja heillä on omat pukuhuonetilat, missä saavat sitten hengata rauhassa ennen keikkaa ja valmistautua esiintymiseen. Nämähän on nyt ihan huipputilat, että ollaan tällaisissa sisätiloissa, että välillä ollaan semmoisissa rakennuskonteissa järjestetty näitä backstageja, että riippuen vähän tapahtumapaikasta, mutta kyllä tämmöiset sisätilat on aina kaikista helpoin. Radiopuhelin on meidän täällä ehkä niinku tärkein viestintäväline. Käytetään sitä turvan kanssa ja anniskelutiimin kanssa, ensiapua, meidän tuotantoa, backeria, kaikki tieto kulkee sieltä kautta niin, että kaikki työntekijät ja osa-alueet täällä pysyy kartalla. Mitä tapahtuu, jos on kysyttävää, tulee jotain muutoksia, mitä ikinä tapahtuu, niin kaikki pysyy kartalla koko ajan, että missä mennään. Oot sä niinku se hämähäkki niinku sen seitin keskellä, joka katsoo, että kaikki pyörii vai? Joo, mikä? Tavallaan. Outo vertauskuva, en ole aikaisemmin tollasta kuullut, mutta siis kyllä, joo, käytännössä. Täällähän on siis valtavasti ihmisiä meillä töissä, eli siis niin kuin satoja ihmisiä. Meillä on siivouksen henkilökuntaa, meillä on anniskelu, joka vastaa tuosta meidän niin kuin juomatarjonnasta, meillä on ruokamyyntiä täällä, meillä on ensiapu, meillä on turvallisuushenkilöstöä, järjestyksen valvontaa. Meillä on meidän omaa tuotannon henkilökuntaa, jotka vastaavat esimerkiksi artisteista, vastaavat myyntipisteistä, markkinoinnista, tekevät somekontsaa täältä sitten reaaliaikaisesti. Meillä on portilla rannekkeen vaihtoa ja narikkahenkilökuntaa ja siis aivan älytön määrä jengiä duunissa täällä, että yksin näitä ei tehdä. Onko sulla semmoinen raaka arvio takataskusta heitetty, että paljonko täällä on ihmisiä duunissa tämän viikonlopun aikana? Kaiken kaikkiaan mä sanoisin semmoinen 600. Nyt me ollaan tehty aika paljon alueelle uudistuksia ja muutoksia aikaisempiin vuosiin verrattuna. Nyt on semmoinen noin 5000, mitä uskalletaan tuohon silleen niin, että kaikilla on väljästi mukava olla. Kaupunki on ollut tosi vastaanottavainen ja tosi innoissaan siitä, että ollaan täällä ja tukevat kyllä kaikin mahdollisin keinoin, että päästään tämmöinen hieno tapahtuma tänne tekemään. Ehkä se semmoinen kokonaisuuden hallinta ja se semmoinen, että muistaa kaikki ne pienimmätkin yksityiskohdat. Paljon on niin kuin tapahtumajärjestämisen ihan niin kuin lupa-asioista siihen käytännön toteutukseen, niin se vaatii aika monta työtuntia ja paljon niitä nimenomaan pieniä yksityiskohtia, jotta se on niin kuin oikeasti viimeiseen asti hiottuna näyttää sitten asiakkaillekin huikealta lopputulokselta. Mistä sä oot eniten itse fiiliksissä? Artisteista aina. Se on se paras. Ja sitten heti perään tulee sitten toi asiakkaiden ihan vilpitön hymy ja onnellisuus, kun ne nauttii. He viihtyy tapahtumassa. Että heillähän näitä tapahtumia tehdään, niin se on kyllä parasta, kun pääsee näkemään sit sen työn lopputuloksen, kun se on onnistunut hieno tapahtuma. Ketä sä odotat tämän festarin aikana kaikista eniten tuonne lavalle? Paha. Ne on kaikki omalta osaltaansa tosi huikeita. Kotimaisista ehkä tänään lauantaina nostaisin esiin ton Arttu Fiskarin. Se on ehkä meidän tommonen mökkitielemppari tuossa ollut aika monta vuotta. Ja ulkkareista sitten toi Ikona Poppi kyllä. Se on ollut semmonen oma henkilökohtainen hitti. Tuossa vähän keskusteltiin aikaisemmin siitä, että ihmisillä on ehkä semmoinen mielikuva, että artistit elää, kun ne on keikkakiertueella itse sellaista samanlaista elämää kuin mitä festarikansa elää, joka voi olla aika rattoisaa, niin millaista se niinku oikeasti on? No se on oikeasti aika kaukana siitä, että tapahtuma-ala ja festivaaliala on kyllä oikeasti tosi ammattimaista nykyisin. Ehkä joskus menneinä vuosina se on ollut semmoista villiä rockistara-elämää, mutta se on nykypäivänä kyllä aika kaukana siitä, että täällä backstagella niin on hyvin rauhallinen tunnelma ja mitään hillittömiä bileitä harvemmin on näkynyt, että kyllä täällä on hyvin seesteinen ja rauhallinen tunnelma, että ihmiset tulee töihin, me ollaan töissä ja käyttäydytään niin kuin töissä yleensä ollaan, eli ammattimaisesti.
osalla on erittäinkin tiukka aikataulu, että tulevat, vetävät keikan ja poistuvat sitten heti perään seuraaville festivaaleille. Että varsinkin tänäkin viikonloppuna taitaa muutama muukin festivaali olla, jossa samoja artisteja kiertää, niin tulevat suoraan sieltä tai lähtevät suoraan sinne tämän viikonlopun aikana. Että ihan hirveästi ei ole ylimääräistä aikaa jäädä hengailemaan sinne päkkärille niin sanotusti. Sitä se on. Artistit syö, valmistautuu keikkaan, vaihtaa vaatteet, freesaa itseensä, avaa ääntään, vähän hioo vielä, että kuka soittaa miten, missä järjestyksessä biisejä mennään. Ei se ole mitään semmoista superglamouria ja jännittävää, mitä tosi paljon niin kuin ihmiset ajattelee, että se voisi olla. Missä vaiheessa alkaa ensi vuoden festarin suunnittelu? Mennyt jo. Tai siis niin Alkanut sanotusti jo. se on alkanut jo. Eli kyllä me tehdään tosi pitkälle niin kuin ennakkotyötä, että meillä on tällä hetkellä ihan jo ollaan siellä 2024 vuoden suunnitteluissa jo kiinni, että isoimmat linjaukset tehdään oikeasti tosi hyvissä ajoin, paikkavaraukset ja majoitusvaraukset ja muut tollaiset, niin päästään sitten sitä kautta edistämään ja sitten pikkuhiljaa viedään sitä tuotantoa eteenpäin lupa-asioista ja artistivarauksista ja muista eteenpäin. Pyritään kierrättämään kaikki mahdollinen, että meistä syntyisi mahdollisimman vähän jätettä. Ja myöskin sitten tämmöinen niin kuin vihreämpi ajattelu siihen, että uudelleen käytetään sitä omaa vesipulloa, ettei aina tosiaan tarvitse sitä muovipulloa ostaa siinä. Se on myöskin näillä helteillä aika tärkeää muistaa juoda sitä vettä, niin jos se olisi pelkästään maksullista se vesi, niin se varmasti voisi myös nostaa hieman sitä kynnystä, niin jää festaripäivät vähän lyhyen, jos sen vedenjuonnin unohtaakin. Intervjuer aina, nej, jag är på jobb nu, jag ser hinner inte nu. Så vi ska se om vi ska få Janne ännu senare. Ska jobba in honom lite så småningom. Eknäs kunde sitter det är det. Petteri han är Karis kunde så han liksom förstår sig på media. Ska vi ta en intervju med honom. Mistä sä oot eniten pähkinöinä tästä festarista? Mikä on se asia, mikä sua niin kuin innostaa? Se, että ylipäätänsä tämmöisen, niin kuin, jos tästä päivällä ajaa ohi tätä boulevardia pitkin, niin ja katsoo tätä kenttää, niin sehän ei näytä niin kuin juuri miltään. Ja sitten kun se pystyy rakentamaan ton koko infran siihen ja tekemään siitä yhtäkkiä tämmöisen alueen, niin se on musta aika makeeta. Ja siitä kiitos kaikille näille ammattilaisille, jotka niin kuin rakentaa tämän festivaalin. Nehän on upeita, ne on vähän niin kuin rumasti sanottuna, vähän niin kuin muurahaisia, mutta mä arvostan, että jokainen ukko ja nainen, joka tulee paikalle, niin ne tietää tarkalleen, mikä on niiden toimenkuva. Tästä nämä rekat lähtee sitten taas, mä en muista mihin ne menee seuraavaksi Seinäjoelle muistaakseni. Kyllä. Niin, että se vaan pois, raps, huomenna täällä ei ole mitään ja sitten nämä lähtee. Että kyllä mä niitä kavereita arvostan tosi paljon. No nyt kun Raasepori koostuu useasta kunnasta, niin onko olemassa mahdollisuus tai riski, että tämä siirtyy tulevaisuudessa johonkin muualle, esimerkiksi Tammisaareen? Kaikki on aina mahdollista, mutta niin kauan kun tämä tapahtuu Raaseporin sisällä, niin tämä on Raaseporin festivaali. No, vi har lagets långa arm här, representant. Hur står det till så här från er sida sett? Ja, det ser riktigt bra ut. Här är ju folk och har roligt och inga ordningsproblem har det varit hittills i alla fall. Och förra natten har det gått lugnt till också, i alla fall in på området. Och här är ju utanför alltid sen nu skilt, men vad gäller festivalområdet så har det gått riktigt bra till. Och det är ju proffsgäng som sköter om den här ordningen här, så på det sättet vi är bara som backup här. Hur länge har ni varit involverade när man ordnar så här? Är ju ändå ganska mycket nya saker här, har stängts av, vägar här har ändrats på trafikregler och sånt här. Hur länge har ni varit med liksom i projektet? No, nu är det frågan om några veckor, för det behövs ju alla de här loven och så vidare. Förstås loven är ju tidigare sökt nu via tillståndsövervakningen sen tidigare på våren, men åt vad nu gäller den här sista smörjelsen och de här sista förberedelserna så är ju förstås sen också och gås igenom med den här personalen här och kolla de här alla systemen här, att allting funkar och så vidare och kontaktuppgifter finns och så vidare. Men här är ju allting, de har både första hjälp och de har alla direktiv har de ju internt redan också, det här bolaget, vad som ska göras vid olika situationer. Så på det sättet är vår andel väldigt liten vad gäller liksom ordningen här inne på området. Förstås sen om det blir frågan om att polisen behöver ingripa, om det är frågan om något brott eller någonting annat, så då stiger vi ju in i bilden. Hur viktigt tycker du att ni ändå har en presens här på festivalområdet, folk ser att ni finns till? Klart, nu är det ju hoppeligen förebyggande alltid åt på det sättet, men här är ju förstås annat gäng än det som är kanske utanför i det här området. Och de som är här inne, för det första så är det ju K18 och sen biljettpriset är ju sitt också, det gallrar ju en del.
Nu har det ställt till med något problem på det sättet att så här stort område ända av Karis centrum har stängts av och det har ändrats på körriktningar och så vidare. När vad gäller trafikarrangemangen och sånt så har jag hört att det ska vara något större problem. Nu är väl folk och ser efter trafikmärkena och centrum är ju ändå inte så stort. Jag måste säga så här inbiten Karisbo att köra från Högbergsgatan till vad heter det, Centralgatan via Dalgatan åt fel håll, det kändes lite konstigt. Ja, det är sant och rutinen leder ju oftast till olyckor. Ja. När du är som ny på en ny plats så då följer du med på ett annat sätt, men när du sen i 30 år har kört på samma ställe så sen gör du fel. Ja. Hurdan process är det sen att ta för arrangören att ta i beaktande i frågan om lagen om ljud och sånt där? Här är ju ändå några hus bredvid och så är vi liksom i ett område där det ändå finns bebyggelse. Hur relaterar man till sånt och hur tar man hand om sånt? Ja, nu är det ju frågan om en ansökan också där med vad gäller det här bullarnivån och allt sånt här, men precis som på alla andra ställen så nu lyckas det åt förstås de som övervakar och de som ger tillstånd till det så sätter ju sina gränser och regler vad som ska uppfyllas eller måste uppfyllas. Just det, så stan har sitt att säga också i det? Ja, förvisso. Sen är det ju också viss standard också på de här olika platserna. Åt centrum i Karis så är någonting helt annat än till exempel i Ruisrock eller något liknande var du är på stranden till exempel. Där är ju helt, var ljudet går ut mot sjön sen. Just det. Janne Grönros. På plats. Ja, du är konferencier för Raseborg-festivalen. Hur har det kommit sig? Alltså jag jobbar med de här nya Nordic Live som ordnar det. Så jag jobbar med dem i Vasa några år och gjort det där. Så sen så tänkte jag att om det är nog på hemmaplan så sa de att om du klarar dig i Vasa så måste du klara dig i Karis på ängen då. Ja, hur har det varit här på Karis? Bra, igår var ju skönt för att de hade ju lovat 32 grader och jag tänkte att det här blir döden. Men det blev riktigt perfekt dag. Jo, sen det var bra för det var molnigt fram tills Molly Sandén kom på scen när överhuvudtaget temperaturen ute sjönk. Och sen öppnades molntäcket så det blev nästan så den poetiskt när man såg en snygg backdrop ännu på en snygg cake. Ja, sen kunde man njuta. Sen kunde man ju njuta. Hur ska du njuta ikväll då? Idag blir det en definitivt varmare dag, det känner man redan. Men det är roligt, jag har varit en gång för många år sedan så var jag till Malmö och intervjuade Maja Ivarsson och Felix Rodriguez från Sounds. Okay. Och de hade sin studio där och åkte ner dit och så tänkte jag, ska jag ta taxi till studion? Och så såg jag på GPSen att det är bara 1 kilometer. Jag gick fel, det var 32 grader varmt och jag var genomvåt. Och jag var sådär att jag vet inte om de känner igen mig nu, men eftersom det är exakt samma temperatur och jag ser exakt lika ut genomvåt så tänker jag att det ska bli ett kärt återseende i ökenhetta. Nu ordnas ju Raseborgsfestivalen i Karis. Hur känner du så som Eknäsbo att den inte ordnas i Eknäs? Alltså, det är länge sedan man har varit på ängen. Ja. Och nu är det ju roligt att komma tillbaka till ängen så här med lov. Det skulle se annorlunda ut och jag skulle sitta här en lördag så där en annars. Ja. Och njuta av en långkero. Så att nu det här är ju en perfekt ursäkt att komma. Det här är stark vichy för jag är ännu på jobb. Ja. Ännu? Ja, men stark vichy. Stark kväll. Double salted. Ja. Det ska vara. Ja. Nu, vad har du fått för känsla för schack i hur de trivs? Bra, och jag tycker det är intressant att se hur tvåspråkigt både Västra Nyland och Raseborg är. Alltså, för här har varit ganska mycket så här, vet du, där är Hallå Helsinki och sen så är det Molly Sandén och så vidare. Så det är roligt att det funkar och för många, inklusive mig själv, så var till exempel Hallå Helsinki igår en ny bekantskap. Jag känner till bandet men jag har aldrig sett någon live. Och otroligt bra. Så att jag tror att båda liksom, alla artister som är här som sjunger på antingen finska eller svenska så vinner fans. Och idag är det ju sen jättemycket engelska så att idag är det ju allsång så att alla kan. Så du vet man står där och fejkar. Baby, baby. Som jag gjorde igår. Ja, har du gjort så? Ja. Just det. Allsång på ängen. Ja, allsång på ängen. Det är inte ett dåligt koncept. Ja, det är där kommer jag inte att vara programledare. Du kommer inte att vara. Ja, man tror man måste kunna sjunga för att vara programledare i allsång. Det är det, men han var ändå programledare på allsång på Raseborg fast han kunde sjunga. Det är sant, men han sjöng inte. Nej, han sjöng inte, han gjorde det bra ändå. Varsågoda, ni som sjunger. Fan jobbar du som... Han har mest bråttom av alla andra har varit lätt att få framför kameran men jag tror inte jag har stått så här länge utan den här sol som jag har gjort nu. Nu ska jag byta om igen. Bra jobbat. Tack. Vi hörs. Morgens.